Ja tervetuloa Roitsubloksiin keskiviikkoiltana ja tänään suoritetaan kuuma ilmapuhaltimen unboxaus. Kävin juuri tuolta Alemakasinista hakemassa kuuma ilmapuhaltimen takuulla 2 vuotta. Hinta 21,50. Jäi 18 €. Ja pelikoneeseen meni hilu. Ja tässä se on. Koska minun tuurilla ei tietenkään voita ikinä penniä. Tässä se olisi tämmönen hirveän näköinen mööpeli. Katsotaan mitä sieltä paljastuu. Muovit helvettiin. Noi. Siellä. Sitten avataan. Ja mitä täältä paljastuu? Jumalauta! Mitä kaikkea paskaa täällä on? Tämmösiä vitun päitä. Oikeastaan aika vitun käteen. Joo, tuonhan minä otan heti välittömästi tuosta käyttöön tämmösen ihan. Joo. Mikäs vittu tämä on? Kuuluukohan tuon olla ihan irti? Semmonen siellä on ja sitten on tämä puhallin. Mitäs siellä? Jonkunnäköistä ohjekirjaa varmaan. Mikä perkele se tämä on? Ei harmaanta aavistusta. Semmosta sieltä tuli taas haettu, että täytyy tässä ruveta testailemaan, että miten tuo kuu menee. Kokeillaan. Oi, oi, oi. Siellä on tommonen nappi, että ykköselle ja tuolla kakkoselle ja tossa se on kiinni. Toimiiko vaiko eikö toimi? Ai jumalauta, on muuten lämpöistä. Voi vittu, se sulatti tuohon paskaan. Kato. Oi oi. Se oli vasta ykköselle. Jumalauta, se sulatti tän muovin tästä. Hyikohan se palaa. Jaa, eiköhän se pitäis ihan hyvin lämmitellä. Miks vitusta tää savua ihan vitusta? Ensimmäisen käytön jälkeen laitteesta saattaa tulla hieman savua. Tämä on aivan normaalia. Alright, mitään muuta tietoa mä en sitten tarvinnut. Saputellaan. On kyllä ihan helvetin. Mites tää kuumempi? Joo. Ei jumala. Kattokaa. Kyllä se pikkusen savuttaa. En tiedä, saanko ne puhaltaa. Semmonenpä tuli hankittua, että ei muuta kuin
Huomiseen.